Onks pakoauto valmiina? On. Nurkan takana. Takki tänne bensaa. Hyvä. Mä otan virkailijat ja pakotan ne sulla rahat tähän kassiin. Ja sä katsot, ettei yksikään asiakas pääse pakoon, okei? Okay? Joo. Turvakamerat. Tuotko ne kommandopipot? Joo. Yes. Tuossa. Oi. Et sitten löytynyt sellaista, joka peittää naaman. Ne oli loppu. Mutta se myyjä sanoi, että nämä on tosi pehmeitä puuvillaa, ei kutita yhtään. No sehän se tässä onkin tärkein kysymys. Pakko tää keikka on kuitenkin hoitaa. Todella. Hankalainen painaa päälle. Oot sä valmis? Mennään. Hyvät naiset ja herrat, tämä on ryöstö! Kukaan ei liiku tai saa maksaa sen hengellään. Älkää naurako! Ei tää oo mikään lastenmyssy, vaan formulakuskin. Ja tää on astronautin pipo, hei. Niin. Mitä sä naurat? En mitään. En yhtään mitään. Mulle tuli mieleen yksi vanha juttu, yksi tosi huvittava juttu. Onks varma, että et naura meille? On. Ei, kun tuli mieleen vaan, kun yhden kerran mun mies otti vahingossa työmatkalle mukaan meidän pojan nallepipo. Ettekö te nyt tajua, että tää on ryöstö? Niin, alkoikaa lappaa seteleitä säkki, tässä on mitään hauskaa, tää rupee päitä putoilemaan. Yhdellä ehdolla. Mitä ehtoja te nyt latelette? Millä ehdolla? Pesette ensin hampit ja laitte sitten yökkärit päälle. Älkää nyt naurako, hei! Ainakaan meille. Tää lähtee henki. Niin, nyt kaikki riviin tonne noin. Riviin seinään vastetaan, käy huonosti. Tämä on poliisi. Tulkaa ulos, kädet ylhäällä, rakennus on piiritetty. Meillä on täällä panttivankeja! Menkää pois! Tai käy huonosti! Näinkö mä oikein? Oliko sulla päässä sellainen lapsen kypäräpipo? Oi kun sulosta. Älä naura siellä! Toimittakaa meille ruokaa ja juomaa. Selvä. Haluatteko tikkarin lisäksi pillimehua vai smurfilinsa? Ei nyt ihan oikeesti! Tarkoitatko oikeesti vai aikuisten oikeesti? Älkää naurako! Hei, pakoauto. Toimittakaa meille pakoauto tänne! Selvä. Avatkaa ovi, niin toimitamme sen. Valmis. Hei, jos te ette ota meidän vaatimuksia tosissaan, niin tälle asiakkaalle käy huonosti. Selvä. Se oli huonoa huumoria. Pahoittelemme. Sopiiko, että lähetämme sinne aseistamattoman neuvottelijan? Sopii. Nyt riitti. Mä lähden menee, jos ei tän vertaa arvosta. Ei, jääkää, please. Saatte tonnin. Me jäädä tänne pilkattavaksi. Jääkää. Jäädä! Tää oli hauskin ryöstö ikinä. Hei, tää on nyt oikeesti ryöstö.